Tervetuloa uuden videon pariin, ja tänään olisi tarkoituksena vähän kokkailla ruokaa. Jes, mennään kattoon. Hei jälleen. Tietääkö porukkaa, että mikä on tämän näköinen vehje, eli laitetaan kaksi sipulinkynttä, ja kädellä kipeä. Mimmosta video te oikein tahtoitte nähdä? Kauppakassivideo on. Vois läbäl. Ja nähdään taas aivan kohta. Nyt näytetään, miten laittaa makaronirullit keittymään. Noin, sitten hieman kauhoa. Mulla on molemmat levit putoo sillä, joten kohta alkaa kaapin jauhe lihaa. Ja yksi tipsi, minkä mä opin Mr. Tuomolta tänne keitinveteen, missä on nää makaronirullit, niin kaata jonkun mieleisen summa voi tai silloin. Ja siinä on jotakuinkin 8 minuuttia. Kun nämä valmistuu, joten nyt on tosiaan kevyttä jauhelihaa. Täältä tämä aukeaa.
Tää on mun ensimmäinen kerran, kun mä pääsen paistamaan näin. Laitetaan makaronilevyä pienemmälle. Tää alkaa pikkuu hiljaa olemaan valmis. Tää noin makarillikin. Siitäkin varmaan mietitän, että kun ei mulla nämä jalat toimi kauhean hyvin, niin mä pystyn näillä kakkaroilla sitten kuljettaan.
olisiko nämä vai laitetaan nyt kyselyyn. Siitä ollaan puhuttu, että Taro tarvitaanko kaksi vai yksi kanavovannu niitä. Itse olen sitä mieltä, että yksi kanava riittää mulle.